Captain Slug. Hei taas kaikille. Tällä kertaa mä ajattelin, että kun on näin kaunis päivä, niin voisi olla vaikka ulkona samalla kun kuvailee. Mä kysyin tuossa aikaisemmin Facebookissa, että mitä ihmiset haluaisivat, että mistä mä selittäisin. No, siinä tuli aihe, mistä mä ajattelin muutenkin kertoa, ja mä sitten mietin, että mun pitäisi ehkä kirjoittaa vähän lisää siitä, kun sitä nyt ollaan kerran kysytty. Ja kauniista säästä puheen ollen, aiheenahan on naiset. Naisiahan ei ymmärrä koskaan mitenkään, tai siis niin kuin miehenä. Tai en mä sitten tiedä, että toisaalta pitäisikökään, koska jos naiset ymmärtää naisia, ja naiset ei tykkää toisistaan, niin... Tai sitten se, että jos sä puhut naisen kanssa, ja oot silleen niin kuin, että hei, tämähän luistaa tosi hyvin, että tästähän saattaisi vaikka tullakin jotain, niin todellisuudessa ei, koska se nainen haluaa vaan jutella kaverina. Mutta se itse asiassa myös on paras tapa saada kavereita, kun sä kerrot naiselle, että tykkäät siitä. Tai sitten on näin, että kenen kanssa sä oot ollut joskus kaverina, joskus jutellut jotain aikaisemmin, sitten sä kysyt nyt, että hei, mitä menee, mitä kuuluu, tälleen näin, niin nehän ajattelee, että sä haluat saman tien sänkyyn. Vaikka todellisuudessa sä just vaan haluisit jutella kaverina niiden kanssa. No, ehkä joidenkin kanssa haluisikin sänkyä, mutta kyllä siinä vaiheessa tekee jotain muutenkin, kun vaan juttelee mukavasti. Tai niinku jonkun mun miespuolisen kaverin kanssa on joskus ollut hyviä frendejä, sit on ollut 2 vuotta vaikka nähty, puhuttu yhtään mitään, sit kysyy, hei, lähdetkö bisselle? Totta kai se lähtee. Sit me ollaan siellä niinku, me oltais just eilen oltu bissellä, puhutaan paskaa, naurataan ja... Fine. No, voit sä tehdä sitä naisen kanssa? Et todellakaan. Jos mä kysyn jotain naispuolesta kaveria ulos, niin sit mä haluan vaan lähteä ulos mun kämpästä tuulettumaan ja juttelemaan jonkun kanssa. En vetää pikasia siihen lähiravintolan vessaan. Tai jos mä kysyn ulos jotain sillä periaatteella, että olisi ihan mukava saadakin jotain aikaiseksi, niin sit tulee tää, että no sä oot ihan mukava, mutta et sä oikein oo mun makuun. Ai miksei? Siksi mä oon mukava ja ystävällinen. Hauskakin joskus. Jos mä sanon sulle, että haista vittu, mene pois siitä, niin sit se on heti jalassa kiinni. Tai et mikä mun makunen. Niin kun mä voin vaikka laihduttaa ja ajaa parran, mutta pystytte tekemään sun asenteelle jotain. Ja muutenkin sitä tuntuu aina, että sitä saa sitä mielenkiintoa just niiltä naisilta, jotka ei itseään kiinnosta ollenkaan. Niin kun, why? Ja onhan niitäkin naisia sit, jos sä katot silleen valmiiksi, että vittu toi on hyvän näköinen. Mut ethän sä ikinä saa niitä ulos. Tai siis, että sä edes kehtaa kysyä niiltä, koska sä tiedät valmiiksi, että eihän nyt sulla mitään mahiksia saada niitä ulos, joten sit sä oot vaan kotona ja itkät itse suneen. Okei, eikä katsotaan kyllä ulkomuotoa, mutta eihän sielläkään pitkälle pötkitä. Niin kun jos sä otat omenan ja haukkaat paljon ja se on ihan mätä, niin etä sä nyt vittu syö sitä, vaan kyllä sä nyt heität sen pois. Muutenkin tuntuu siltä, että jos on nainen, johon herää mielenkiinto, niin kun aistiiko ne sen? Tietääkö ne? Näkeekö ne sen, että toi jätkä haluu mua? Tai ainakin siinä vaiheessa, kun sä oot kiinnostunut jostain naisesta ja se ei välttämättä ole niin kiinnostunut susta, niin sehän vaan hävii. Tai ainakin se yrittää vältellä sua kaiken mahdollisin tavoin. Jos sä koetat jutella sen kanssa, niin vastaukset on niin, joo, ai, okei, okay, kiva, niin, joo, ei, Mut sit taas me miehet. Ei me mitään sellaista huomata. No, nainen voi olla siellä vieressä, silmät tuijottaa lautasena suurina sua syvälle silmiin, se puree huulia ja... Sitten sä voit olla silleen, okei, okay, kiva jutella, taas katsellaan taas joskus. Ei me tollasia huomata. Sitten joskus 3 vuoden jälkeen se on silleen, että no, sä et silloin lämmennyt, kun mä koitin iskeä sua. Missä kohtaa? Miten? Olisit sanonut jotain? Sitten on se perinteinen, no sun olisi kyllä pitänyt huomata. Mistä? Ei me huomata tollasia asioita. Ei me ajatella samalla tavalla kuin naiset. Ja sitten jos päästään parisuhteeseen asti, niin onhan se aluksi söpöä ja kiva ja kaikkea tällaista. Mutta sitten jossain vaiheessa se tulee se, että ei ole enää sinä ja minä, siis sinä ja minä. Vaan kaikki on meidän. Kaikki on yhteistä. Kaikki on silleen niin kuin meidän talo, meidän auto, meidän kissat, koirat, talot, kaikki lautaset, vaatteet, kaikki mahdolliset pieruverkkarit. Kaikki on meidän. Paitsi sitten siinä kohtaa, kun sä rikot jotain. Siinä vaiheessa se oli mun ja sä rikoit sen. Sinä olet ostanut. Minä ostin sen. Et sinä ostanut. Se oli mun, ei meidän. Ei sinun. Tai sitten jos sä kysyt sun kaverilta, että hei moro, pääset sä tulemaan käymään kylässä tai lähet sä ulos tai jotain. Sit sä avaat oven silleen, ai moi, te tulitte. Koska jostain syystä ei nainen vaan päästä irti siitä miehestään. Ja sit on vähän niitä, pakko kysyä itekin, niin kun, että pääsettekö te tulemaan, mitä te teette. Koska jos et sä kysy naista mukaan, niin sehän suuttuu siitä. Silleen, mitä te teette siellä, ketä siellä on, ketä kaikki siellä on, mitä te teette, missä te ootte, kenen kanssa te oot siellä.
Ja sit jos sä haluat lähteä itseksesi ulos niin kun kaverilla käymään tai kaverin luon kanssa bisselle tai jotain muuta vastaavaa, niin sit nainen on koko ajan kyselemässä ja soittelemässä, että missä sä oot, kenen kanssa sä oot, mitä sä teet. Ja se on ihan fine, mut chill out. Mut sit taas jos nainen on itse kaveritensa kanssa jossain ja sä kysyt siltä, että missä se on tekemässä mitä kenen kanssa, niin se taas suuttuu siitä, koska sä et aina sille omaa aikaa. Tai sit jos sä haluat viedä sun naisesi johonkin syömään, jonnekin ravintolaan, niin okei, sä kysyt siltä, että mihin sä haluat mennä. Ja sit sä sanoit, en mä tiedä, ei ole väliä, mennään johonkin. Sitten pääset johonkin ravintolaan sisään, te istutte pöytään, teillä on menu tilattuna, te olette just saanut juomat tilattua. Sitten se nainen sanoo, en mä kyllä olisi tänne halunnut tulla, tää on aika huono paikka. Just kysyin, just kysyttiin, mihin sä haluat mennä? Tai sit kaupassa, haluut sä jotain? En mä halua mitään. Sitten kun päästään kaupasta ulos, mulla olisi vähän nälkä, mulla olisi vähän janoa, mä haluaisin jotain karkkia. Just oltiin kaupassa, miksi sä et ostanut silloin kun me oltiin kaupassa? Naisethan myös muistaa kaiken. Ihan kaiken. Joskus 5 vuotta sitten sä sanoit tai teet jotain, mikä ei ollut ihan korrektia. Ja sit se tuodaan heti ylös riidassa ensimmäisenä. Sinä muistatko silloin, kun sinä sanoit minulle joskus, että oli näin? Sit sä oot silleen, en muista. Miten vois muistaa? Hyvä, kun muistaa, mitä viime viikolla tapahtui. Ja nyt voit jumalauta muistaa, mitä joskus mä oon sanonut 5 vuotta sitten. Ja sitä paitsi miehinä me ollaan muutenkin annettu anteeksi ja periksi ja kaikkea sellaista. Niin kun, okei, oli joku riita, vähän otti päähän, mutta okei, fine, se oli siinä. Sitten kun sä otet jutella naisen kanssa silleen, niin kun, että käydään joku asia läpi, että se olisi siinä. Niin ei, sitä pitää käydä vittu 7 kertaa sitä samaa asiaa läpi. Vaikka se ei muuttuisi mihinkään, se pitää aina käydä 7 kertaa vähintään se sama asia läpi. Jos mulla on riita jonkun mun miespuolisen kaverin kanssa, niin sitten me jutellaan, okei, fine, ehkä lyödään nyrkillä pöytään, sitten me ollaan käyty asia läpi, sitten me naurataan, mennään bisselle. Se oli siinä. Me ollaan taas parhaimpia kavereita. Yhteenvetonahan naisista voisi vetää, että ne on... Että ne... Nehän on kauniita ja kiinnostavia. Mitä muuta sitä nyt sit oikein niistä ymmärtäisi? Kun eihän niistä mitään ymmärrä. Joka tapauksessa kertokaa lisää aiheita, mistä haluatte kuulla mielipiteitä. Kertokaa muutenkin mielipiteitänne, tykätkää, tilatkaa, kommentoikaa, jakakaa, tsekatkaa Facebookia sun muuta. Todennäköisesti mulla ei taaskaan ole muuta kuin mä oon Pauli Tanai. Bye bye.